Ja se on morjesta! Max Win täällä taas teille jälkikommentaryn parissa. Elikkä todellakin Black Ops 2 jälkikommentaryä tiedossa tänään. Ja tässä todellakin pelinä on sitten tämmöinen vähän erikoisempi peli, jossa vedän Dual Wield 5.7:llä. Tosiaan tajusin, että pistolit on helvetin hyviä aseita tässä pelissä, joten hei, käytetään niitä sitten vaihteeksi. Ja niin kuin tässäkin pelissä tullaan näkemään, niin ne ovat melko OP-aseita. Joten Black Opsille vähän wink wink, että niitä voisi ehkä vähän nerfata. Sillä kuitenkin, jos miettii, että pelkillä Dual Wield-pistoleilla ja muutamalla streakillä pystyt vetämään KC:ssa tulokset 42-3 pelkästään juoksemalla, niin kyllähän se vähän kertoo siitä, että mitä vittua pistooleilla hei haloo. Mutta se ei ole enää tärkeä asia siis todellakaan, vaan mennään asiaan, ja joka on seuraava Call of Duty, eli Call of Duty Ghost. Ja mietteitä vähän siitä, että mitä mieltä olen pelistä ja mitä meinaanko ennakkotilata tai miten. Eli ainakin aloitetaan näin, että en varmaankaan ole ennakkotilaamassa kyseistä peliä, sillä itse ainakin odottelen PS4:n tulemista. Ja vähän harkinnut sitä, että ehken tule enää mitään pelejä PS3:lle ostamaan. Tuskin, ainakaan jos ellei mitään huipputarjouksia näy jossain GameStopissa tai muuta, niin tuskin tulen enää yhtään uutta peliä ostamaan. Ja todellakin odotan Pleikkari 4:n ilmestymistä, koska kuitenkin nämä kaikki uudet kodit ja nämä tulevat PlayStation 4:lle, niin ne sitten pystyy sille ostamaan ja pääsee sillä sitten niitä testaamaan. Mutta Call of Duty Ghost, mitä siitä tiedetään? No itse asiassa minä en tiedä paljoa mitään siitä, mitä nyt olen kuvia muutamia nähnyt, eikä siitä kyllä varmaan edes hirveästi ole mitään, mutta mitä mä luulen, niin tää nytten perustuu Modern Warfare 2:n taikka 3:senkin jälkeisiin tapahtumiin ehkä siinä, ja siinä ehkä kerrotaan tässä Modern Warfare 2:ssa olleesta yhdestä henkilöstä, joka siis oli maskiin pukeutuneena, jota käytettiin koodinimellä Ghost. Ja siis tämä Ghostihan oli, se oli ehkä paras Call of Dutyn hahmo, jonka olen ekänä. Siis se oli vaan cool. Siis niin, se on vaan niin cool guy, että siis mitä siihen voi oikeastaan, niin kuin mitä siihen muuta tarvitaan, kun että ollaan cool guy. Että ollaan Call of Dutyn historian yksi parhaimmista hahmoista. Mutta kuitenkin sen verran tiedän tässä, kun pääsin vähän Eliten sivuille katsomaan, niin 21. päivä tätä kuuta, eli 5. eli toukokuuta 2013, on jonkinlainen maailmanlaajuinen Xbox-julkaisu, jossa varmaan sitten kerrotaan enemmän tästä Ghostista, että mitä se tulee sisältämään. Ja nopeasti voisin tästä katsoa, että onko Call of Duty Wikissä sanottu siitä mitään. Onhan täällä vaikka mitä, olisiko täällä suomenkieliseksi jotain pistetty. Ei näy, vai olisiko? Onhan täällä kyllä suomalaiset sen. Elikkä, mitä täällä sanotaan, niin Call of Duty Ghost on tuleva ensimmäisen persoonan ammuntapeli. Se on Call of Duty pelisarjan 10. osa, joten päästään juhlavuotta. Oikein juhlajulkaisua, kun niin tasavuosia täyttää. Peli on tarkoitus julkaista PlayStation 3, PlayStation 4, Xbox 360, Wii U, Microsoft Windows-alustoille ja tulevalle Xbox 360-konsolin seuraajalle. Ja tosiaan Infinity Wardshan tämän julkaisee, ja sanotaan näin, että kyllä minä odotan aika paljon, sillä nimittäin minä itse olen Infinity Wards fani, tykkään siis enemmän Infinity Wardsin peleistä tai kodeista kuin niin mitä Treyarchin peleistä, koska ne ovat minun mielestä ne on jotenkin laadukkaampia. Monet sanovat, että se on juuri toisinpäin, mutta minä olen itse sitä mieltä, että ja näistä ei voi kiistellä, siis kaikilla on oma mielipide
Ja siis totta kai niistä voi kiistellä, mutta minä olen sitä mieltä nyt ainakin, että siis Infinity War tekee parempia. Vaikka Black Ops 2 on kyllä hyvä peli ja se oli kyllä todellakin paljon parannus Black Ops 1:stä, joka minun mielestä on surkein kodi, mitä itse tiedän. Minun mielestä edeltäjät voittavat mennen tullen ja tulevat varmaan myös, mutta sitähän ei tiedä. Me ei tiedä tästä pelistä paljoa mitään muuta kuin se, että se on tulossa, se on... joo, julkaisupäiväkin on merkattu, että se olisi 5. marraskuuta. Elikkä se olisi silloin joulun aikaan tulisi, joka... Se kyllä käy. Se on, kodit julkaistaan joka vuosi siihen aikaan, niin kyllä, että tässä nyt hyvin, sanotaan näin, että hyvin kaikki kerkeää hyvin nyt pelaamaan vielä Black Opsia ja kyllästyä siihen, ja ehkä se saadaan vielä sekin toimimaan. Nimittäin jonkun verranhan siinä edelleen minun mielestä ainakin on semmoista lagimista ja pätkimistä, että siellä ei ihan olla niitä yhteyksiä saatu kuntoon, mutta paranemaan päin ollaan koko ajan menossa, ja sehän on ainoastaan plussaa. No mutta se siitä. Sen jälkeen siirrytään Kostista toiseen peliin, jonka nimi on Beyond Two Souls. Näin tosiaan, tästä on nyt ensimmäisiä niin gameplaytä jo nähtävissä, joten kirjoittakaa vaan YouTubeen hakusanalla Beyond Two Souls. Ja sieltä sitten löytyy tosiaan tästä pelistä siitä nopeasti, eli se on 8. päivä syyskuuta tulossa tänä vuonna PlayStation 3. Toivottavasti, toivon todellakin, että myös 4:lle on tulossa. Siis tämä on vähän niin kuin, tämä on samalta tekijältä kuin Heavy Rain ja samantyyppinenkin peli. Se käykää ihmeessä katsomassa, todella mielenkiintoiselta peliltä vaikuttaa. Eli se kertoo jostain tämmöstä tytöstä, jolla on ainutlaatuinen lahja. Ja sitten siinä jotain on varmaan tapahtunut, hänestä on tullut tämmönen pummi, joka sitten menee pummien luokse asumaan, ja ainakin siis mitä sen gameplaystä pystyy päättelemään. Ja, mutta todellakin siis se on just tämmönen niin kuin Heavy Rain, että sinä pystyt päättämään. Ja se on niin kuin semmonen interaktiivinen elokuvapeli, niin kuin Interactive Cinema tuolla sanotaan. Juuri sellainen peli, ja siis vaikuttaa aivan mielettömän jännältä. Ehkä siinä mielessä, että jos se sit, niin ei ole tulossa PlayStation 4:lle, niin sitten vaihdan sen, muutan sen, että en olisi siis ostamassa niin enää pelejä. Mutta tämä peli vaikuttaa ainakin siltä, että sen saattaisin jopa olla ostamassa. Mutta Maxwin ei enää höpötä muuta. Maxwin kiittää ja kuittaa tältä erää. Me nähdään seuraavassa jaksossa. Jatketaan varmaankin huomenna ainakin taas... mikäs tämä nyt? Cry of Fearia. Ja sitten varmaan jotain live-kommentteja. No ei varmaan, en sano mitään. Varmasti kommentaaria tulossa top 5 perjantaina. Likettäkää, subatkaa, tehkää kaikkea hauskaa. Maxwin kiittää ja kuittaa tältä erää. Se on seuraavan jakson. Moi moi!